Tervetuloa Rentan golfkouluun ja uuden jakson pariin. Mä oon Vaimalan Ville ja tänään tullaan käymään läpi drivin perusteita ja katsotaan myös, miten saat siihen driviin lisää mittaa. Tervetuloa mukaan! Drive eli se golfin avauslyönti on semmoinen osa-alue golfissa, millä on mahdollista saada sen peli aika paljon uusia ulottuvuuksia. Hyvä drive on semmoinen, että se pysyy kentällä, saadaan pallo peliin. Ja pikkuhiljaa, kun siihen tulee varmuutta, niin sen kautta saadaan myös mittaa siihen lyöntiin. Ja silloin se kenttä pelaa lyhyempänä. Se onkin semmoinen lyönti, mikä kannattaa hakea itselle esimerkiksi varmaksi lyönniksi ja turvalliseksi lyönniksi, että sitä ei pelkää käyttää siellä kentällä. Mennään seuraavaksi driven perusteisiin, miten ne eroaa normiswingistä. Ja sitten sen jälkeen katsotaan vielä vähän, että miten saadaan lisää mittaa siihen lyöntiin. Niin kuin hyvässä rautalyönnissäkin, niin drivissäkin se hyvä lyönnin perusta rakentuu siihen alkuasentoon. Isoin ero rautalyönnin ja drivin välillä on se, että rautamaalalla me koettiin vielä tulla alaspäin sinne osumaan, alaspäin sinne pallolle. Ja driverin kanssa me taas koetaan lyödä sitä palloa jo ylöspäin. Ensimmäinen juttu on se, että ensinnäkin tiedetään pallo tonne tiin päälle. Hyvä peruskorkeus on, että noin puoli palloa on tuossa lavan yläpuolella. Ja sitten alkuasennon kautta me luodaan muuten sitten meille helpommat lähtökohdat lyödä palloa ylöspäin. Ensimmäinen ja tärkeä juttu on ehkä se, että pallo on aika edessä. Saa olla täällä etujalla kantapää isovarvasakselilla. Pallon paikka ja alkuasento saa olla leveä. Se on enemmän voiman tuoton kannalta, meidän helpommin ponnistaa jaloilla. Ylävartalla hiukan kipataan taakse. Taas saadaan helpommin mailla liikkuu ylöspäin pallolle. Ja sitten asutaan siihen taas hyvään ryhdikkääseen asentoon. Kierretään vartaloa. Ja annetaan mennä. Drive on semmoinen maila, millä ne kierteet näkyy kaikkein voimakkaammin, eli se hajonta on helposti iso. Lava-asento vaikuttaa tosi paljon siihen, millainen kierre siihen palloon tulee. Ja silloin itse asiassa kaikkein isoin merkitys. Totta kai nekin vaikuttaa, että mistä suunnasta se maila on tulossa sinne pallolle, mutta eniten vaikuttaa se lavan asento. Ei tulla liikaa ulkoota sisältä, saadaan se hajonta tässä pieneksi. Yksi, millä me saadaan heti vaikutettu siihen, on taas se hyvä ote. Muistaa se hyvä neutraali ote, ja jos tuntee, että se on unohtunut, niin käykää tsekkaassa sieltä aikaisemmista jaksoista. Tai sitten paikalliselta proolta käytte ottaa tunnin tsekkaamassa se hyvä otteen. Ja muistakaa myös se hyvä alkuasento. Se, että me seistään tässä hyvin pallolla, niin muista, että seistään myös taas suorassa. Ei olla pinossa, koska se saa taas sen aikaiseksi, että me tullaan helposti vähän mistä sattuu sinne pallolle. Saataisiin saa taas sen lavan tulo sinne osumaan aika suoraksi. Saadaan niitä muuttujia taas pienemmäksi ja pallo lähtee helpommin suoraan. Monesti tulee vastaan sellaisia pelaajia, kenellä on jo mailan päässä hyvin vauhtia, mutta se vauhti menee vähän niin kuin hukkaan. Meillä menee vähän niin kuin tehot harakoille siinä. Ja isoin juttu on ehkä se, että me lähdetään muuttamaan tätä mailan nostokulmaa meidän käsien käytöllä siinä lyönnin aikana. Jos mä päästän mailan vapautumaan hirveän aikaisin, niin mä teen sillä mun mailaan lisää nostokulmaa. Tällä se pallo lähtee ylös, sinne tulee kierrettä ja se saa taas sen aikaiseksi, että se pallo ei lene niin pitkälle. Myös kun se maila vapautuu täällä jo aikaisin, niin nyt mulla se mailan vauhti, se suuri vauhti on jo täällä. Jos mä saisin sen mailan vapautumaan vasta ikään kuin osuman jälkeen, niin me saadaan se suuri vauhti myös tänne mailan lapaa vasta vähän itse osuman jälkeen. Ja silloin se tulee tuohon tehokkaiten tuohon myös pallon kohdalle. Eli pysytään pallon takana. Kädet liikkuu vielä tässä kohtaa hiukan lava edellä. Ja nyt vaikka meillä on maila tulossa ylöspäin, niin mä en ole tehnyt lapaa lisää kulmaa, vaan mä koitan pitää sitä kulmaa siinä vielä. Tällaisen vallon ei lähdetä taivaan tuuliin. Siihen ei tule niin paljon alakierrettä ja saadaan hyvä tehokas lentokaari. Eli miten me saadaan sitten sen mailan päähän lisää vauhtia?
Yksi iso juttu on tosissaan se, että se maaila ei pääsisi vapautumaan täällä vielä liian aikaisessa vaiheessa. Silloin meillä menee vauhdit jo tänne. Saataisiin se maaila vapautumaan itse asiassa vasta hiukan osuman jälkeen. Ton. Silloin me saadaan maaila iso vauhti pallon kohdalle. Me saadaan itse asiassa myös lapa suoristumaan siihen osumaan. Eli hyvässä vapautuksessa mä voisin ottaa checkpointin tällaisen kohtaan, missä mä saan käden kättelyasentoon. Monesti näkee niitä, että kun ollaan tässä, niin kämmen osoittaa vielä taivasta kohda, mikä tarkoittaa myös sitä, että lapa on hyvin varmasti ollut auki. Ja silloin se on myös aika varmasti ollut auki tässä osuman kohdalla. Eli sillä vapautuksella mä saan myös sen lavan suoristumaan ja sieltä jatketaan liike ylös. Ja pohja kuitenkin sille lyönnille rakennetaan jo täältä. Hyvä kierto taakse. Mä oon kiertänyt lantiosta. Mä oon kiertänyt hartioista. Ja kun mä oon saanut hyvän asennon tänne ylös, niin mä lähden purkamaan sitä liikettä. Pala kerrallaan. Kädet tulee vasta aika perässä. Ja lapa seuraa käsiä. Mistä saadaan taas se vauhti. Piiskamainen heitto. Kierretään läpi lyönnistä. Nopeus on myös ominaisuutena sellainen, että se ei oikein kehity, jollei sitä harjoittele. Et monesti se swingin tekniikkaharjoittelu, se on semmoista hidasta ja mallaillaan liikettä ja harjoitellaan sitä liikettä, mikä on tosi hyvä, että saadaan kroppa toimimaan hyvin. Mutta se ei itsessään vielä kehitä sitä nopeutta. Eli se, että me saadaan nopeus kehittymään, meidän täytyy tehdä myös asioita nopeasti. Yksi hyvä tapa harjoitella sitä on ensinnäkin lyödä silloin tällöin aina ihan niin kova kuin kropasta lähtee. Silloin ei tarvitse niinkään vettä siitä, mihin suuntaan se pallo lähtee, vaan silloin ajatuksena on se, että miten saadaan se maila liikkuu mahdollisimman nopeasti. Saadaan kroppaa hermotettua toimiin nopeasti. Toinen hyvä tapa harjoittaa nopeutta on myös niin sanotut ylinopeat swingit. Siihen kannattaa ottaa apuvälineeksi joku kevyt tikku. Nämä suuntatikut on erinomaisia siihen. Ja nyt koetaan saada terävä viuhahdus ilmassa. Ja saadaan tehtyä kevyen esineen kanssa ylinopeita liikettä. Ja sitten on myös tämmöistä niin sanottua kontrastiharjoittelua. Eikä hoitaankin päinvastoin. Hoitaan painava esine. Nyt mä otin kaksi rautamailaa käteen. Teen näiden kanssa swingailuja. Tulee semmoinen olo, että käsissä painaa, mailat painaa. Ja nyt kun mä otan driverin käteen näiden jälkeen, niin driverin heiluttaminen tuntuu aika köykäiseltä. Ja nyt saadaan taas semmoinen olo, että maila liikkuu aika sähäkästi. Muistakaa myös se, että kun harjoittelette nopeutta, niin silloin on hyvä tehdä aina toistot, kun on täysin palautuneessa tilassa. Eli älkää hakatko korillista palloa ja putkea, vaan lyökää 1-2 lyöntiä kovaa, pitäkää tauko, vähän mallailette vaikka lyöntiä siinä kohtaa ja sitten taas annatte mennä ja lyötte niin kovaa kuin lähtee. Sitten kun tuntuu, että siihen mailan päähän rupeaa tulemaan sitä vauhtia, niin muistakaa se, että se toistettavin lyönti siellä kentällä ei ole se 110% lyönti, vaan ettikää itselleen sellainen hyvä pelilyönti, että millä te saatte sen pallon pidetty tosissaan pelissä. Se on siellä kentällä kumminkin se ykkösjuttu, että se pallo löytyy niinku pelistä. Ja hyviä semmosia kiinpointteja siihen, että koittakaa osua keskelle lapaa, että swingi olisi sellainen, että teillä on toistettavasti mahis osua keskelle lapaa ja te pysyisitte tasapainoisessa loppuasennossa. Jos te aina huajutte vähän missä sattuu ja osumat on lavassa missä sattuu, niin silloin se pallokin on luultavasti missä sattuu. Muista drivista seuraavat asiat. Hyvä alkuasento ja sen merkitys, erityisesti pallon paikka. Pyri lyömään palloa ylöspäin. Muista hyvä vartalon kierto ja mailan vapautus. Nopeus kehittyy harjoittelemalla nopeutta. Muista, että kentällä tärkeintä on pitää pallo pelissä. Siinä oli meidän drive-jakso. Toivottavasti sait itsellesi vinkkejä sinne T-boxiin. Mutta muista kuitenkin se, että monesti ne pelit ratkee siellä greenillä ja puttiviherellä. Renta. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.